Moros on CC Stylinkin tässä terve. Ja tänään meillä on tällainen potilas täällä tiedossa. Elikkä tällä ykkössarjan KM Bemarit. Tähän tehdään tänään Chrome Delete. Sitten takalasit tummaks. Sitten tänne päin vaan. Sitten tehdään peilinkuoret vaihdetaan. M-loop peilin tai mitä nyt on M3 loop peilin kori. Pilkut vaihdetaan mustiin juokseviin. Ja sit se on aika lailla tänään siinä. Tehdään tästä Spark 2, niin siihen sit laitetaan puskuria takalippaa ehkä jotain muuta. Mut tänään peilinkuoret, pilkut, kromelilete ja takalasit. Se on siinä silmä. No niin, elikkä nyt saatiin noin tummennusjutut, chromedeletet ja noin, niistä tulee sit kohta video, mitä ne näyttää. Noin saatiin asennettua, mut sit asiakas halusi tehdä vielä Stage 1 tähän, niin nyt katsotaan paljon 0-100 ennen Stagea ja sitten kohta Stagen jälkeen niin katsotaan paljon et muuttuuko yhtään, niin laitetaan tästä luistosta pois päältä ja katsotaan, että saadaanko ollenkaan hyvää tulosta, niin laitetaan ykköselle ja NYT nyt. Nyt on, elikkä katsotaan paljon se sit on, mä laitan tohon sitten vielä ajastimen noin, joo, no niin, moro. 们是必干不惜价值，我的 PA 对你是必杀技，中途的榜一路到意大利，马布拉的拉法米利亚，我们从地上日到地下，拿什么跟我们比划 ？Stop 你的幻想 ，fuck 你的黑暗。Sir Hardboy， I would like pop， 你的 type shit， 这可能差不多。 Asennettu ja et kyllä tää niinku heti paljon paremmin lähtee, et nyt mä laitan taas tohon sit ajastimen niin ykköseltä niin NYT nyt. Sutii vittu. Eli sutiin niinku nyt enemmän. Siis nyt tuntuu niinku, että se on jotain stenku, että pitäis vielä asiakasaihelulle sanoa silleen, että pitää sit niinku, siis tää on niinku nyt ihan eri auto, että kyllä mä ite tykkään ainakin, että toivottavasti asiakaskin tykkää. Siis tää lähtee niinku nyt, ei oo pito ollenkaan. Äsken ei saanut millään sutimaan, nyt ei pito ei millään. Kakkosella vai melkein kolmosellakin vielä sutii. Tulkaa meille softaamaan. Mennään vasemmalle. Pitää nostaa sitä rahaa. Mennään älä. No niin, nyt saatiin auto kokonaan valmiiksi. Asiakas tulee kohta noutamaan sen. Mä en ihan hirveästi nyt kuvannut tuosta. Toivottavasti tässä näkyy selkeästi mitä kaikkea siihen tehtiin, mutta käyn vielä katsonut autoa kun se on tuossa pihalla. Ennen kuin asiakas tulee hakemaan. Elikkä tosiaan Chrome Delete, takaikkunat tummaks, peilin kuoret, pilkut ja softa laitettiin. Ja softa toi aika paljon autoa erilaista ajokulmaa, että kyllä se on ihan kiva sen softan jälkeen. Mutta joo, että seuraavan videon parissa sitten katsotaan mitä silloin keksittäis.